Happy New Year! Oh, siis Happy Christmas. Eli hyvää joulua. Eli meidän spesiaali. Ja me rakennetaan joulukuusi. Ja elihän arkut on tällaisia lahjapaketteja. Vai mitä? Mm. Hei, mutta tehtäisikö sillä, että ne niinku mahtuis tänne? Kyllä ne mahtuu. Tai aika leveä joulukuuseksi. Otetaan vaan tommonen, tommonen on hyvä leveys. Sitä mötti, tiiäks, että se kapenee koko ajan. Joo. Mä katsoin, että se kapenee koko ajan. Eli palloinen me käytetään näitä villoja. Joo, jos ihmettelette, että... Ei, ku tähti, me tarvitaan tähti. Joo, joo, tehdään sitä glowstoneissa, kato. Ai niin, joo, ups. Niin jos ihmettelette, kun chesti näkyy lahjoina, niin se on sitä, että tässä minessä se on se, että kun tuli se uusi versio, siinä on se, että Added Christmas Surprise, tämä on just se. Silloin kun laittaa tietokoneen saajan päivän 25. Ja 24. Niin. Vai onko sun 25? Mä en muista 25 varmaan, niin silloin chesti näkyy lahjoina. Mitä sä teet? Miks sä teit tälleen? Joo, mitä joulukuusta. Ai joo. Mut mä luulen, että sä teet sille pyöreämmäksi sitä. Niin päin muuten. Ei ku... Teekö pyöreämpi? Tehdäänkö siis tällainen perinteinen neljä vai tehdään, kokeillaanko tehdä pyöreämpi? Pyöreämpi silleen, että okay. Jotenkin trimmataan tälleen pyöreästä. No mä tiedän millään se tehdäänkin jo. Tuluuko sä täsi? Ehkä en ihan silti. Joo. Ihan kiva tästä. Tehdään... Mä tiedän millä tehdään. Tai rimming. Jos siitä tulee niinku liikaa ottaa sillä lailla pyöristään, niin sit siitä tulee sellainen kolmio. Niin. Et otetaan niinku... Tää tolla se määrä. Ok. Tää... Tollanen on ihan hyvä. Vai miten me tehdään tää? Mikä? Jotenkin. Heitetään lennosta ihan vaan. Miten sä saasit silleen... Weirdoustin menemään tai joku miten tän sais sille. No jos me tehtäis tälleen. Yritetään ainakin. Mä tein silloin niinku oikeessakin kuusissa on. Tollanen tossa lopussa on. Joo mä tein tälleen. Mä tajusin mitä mä tein. Kiva mulla soi nyt kaikki joulua ollut päässä. Voisko laittaa vähän... Mä voisin ehkä laittaa tähän taustalle jotain musiikki soimaan. Niin, sillä on hiljaisella. Niin. Hard rock, halleluja! No ei nyt ihan sellaista. Hard rock, halleluja! Onks se sun mielestä hyvä biisi? No mä nyt tiedän. Se oli mun joskus, se oli mun pienenä silloin, kun niin toi voitti, mullakin. Niin se oli ihan mun mielestä hyvä biisi, tai se oli niin, biisi. Mä olin silloin varmaan jotain 4. En mä tiedä jotain 5, en mä muista, 6. Mä olin 2006, mä olin 8-vuotias. Mä olin 6. Niin. Oho, tää 1,5 puntoa kokonaan. Muistakaa lapset, että joulusta ei ole kyse saamisesta, vaan antamisesta. Suuremmaksi osaksi saamisesta. Nyt kiva, mä sain mulla kaverit lahjan. 2 lahjoitusta. Annotko sinä mitään hänelle? Annoin. Mitä? Kaikkea hyvää. Joku pikku pastii vaan annoin sinne. Hyvää joulua. En.
Mä luulen, että sä se annoit sun veljelles pikku pastille. Sais pastille, sä voit... Sais pastille, sä voitte painu pastille. Hei, tää rupes sataa lunta just kivasti. Vai sammutetaanko me tää lumi vielä? Sammutetaan. Eikö me voida laittaa se sit päälle? Tiedätkö miten laitetaan? Pidetään sitä päällä. Vaan ihan rauhassa. Joo. Mitäs tää nyt menee? Mitä tää nyt ilmoittaa? Ketä? Uusi järjestelmäviesti. Hups, mä en tajunnutkaan. En halua katsoa sun rumias järjestelmäviestiä. Tää joku mun lukee tää nyt ihmeen hamachissa, että uusi järjestelmäviesti. Tulta. Mikäköhän se on? Hei, tää on muuten kiva pyöreä kuusi. Vai mitä? Mm-hmm. Sit tää puoli vielä. Mikä toi on? Riippuu vähän mikä. Ei kun tää puoli. Mennään nyt tekemään tää puoli. Kuusi on valmiin. Eiku tähti. Mä tein ylös tähde. Wow. Tehdään minä missä tässä sitä kuusta, niin mä teen toi tähti on myös. Eiku. No. Tää oli yllättävän vaikea kuin tehdä. Eikä se tuntuu, että se joukko on ihan helppo tehdä, mutta sitten onkin vaikea. Mä voin tehdä tähden. Tällainen tähti. Eiks toi olisi ihan kiva tähti? Sun puuttu vielä. Tää lumisade häiritsee oikeesti. Arvaa mitä. Häh? No höösi. Kontrolli päällä. Laitatko sen pois päältä? Joo. Milloin se laitetaan takas? Laitetaanko vaan? Sama laitte, paitsi vaan jotenkin on. Siinä on meidän joulukuusi. Nyt niitä kaikki ihme koristeita. Kun sä laitoit sen taas päälle? Mä vaan testasin, sito. Varro, että mis klikkaan. Hieno pikku pulska kuusi. Niin. Mun näkyy, että sulla on pepusnuoli. Näkyykö? Mulla näkyy ainakin. Mulla jää. Näyttää aika huvittavaa, kun juuri kesken tahtiin lähtee semmonen tappi. Sit koristellaan tää kuusi. Mä otan tätä ihme nauhaa, mikä menee kuusi ympärään. Joo. Koristeita. Lahjaa paketti. Tällaisia isoja lahjapaketteja. Nää isot tällaiset chestit on tällaisia hienoja. Tällaisia vihreitä ja pieniä on tällaisia punaisia.
suosittu tänne baariin täällä. Kuusi koristelua on sellaiset, että onkohan tuolla toisella puolella liikaa, tai onko tuolla toisella puolella liian vähän. Näitä kynttilöitä voisi olla niinku tällä mieluummin. Eikö näitä pysty laittaa tähän? No niin sitten. No niin sitten, jos ei raha kelpaa. Ja sit vihreitä palleroita. Noin. Ja sit keltaisia palloja. Palloja. Aikaus talvi. Pelottava ääni. Mulla on kylmät väreet siitä. Mulla ei onneks ääni päällä. Tuossa on niin. Se on dramaattinen, et ihan niinku herppu. Mistä on hieno? Mitä sä nyt teet? Lahjapaketti! Voihän mä kuvikaua vissiin vielä on kuvattu vai? Mä ollaan mennyt jonkin verran. Me voidaan tehdä tuo lahjapakettia. Mä teen tässä sulle yllätyksen ihan vaan itsellä. Mä teen tänne sellasen hienon tekstin, missä lukee Merry Xmas. No mä tässä tulee sun lahja. Meille ehkä tulee uusia pelaajia. Maybe, ei ole varmaa. Maybe. Ja ne ei välttämättä niinku tuu ihan mineen, vaan ne tulee niinku johonkin toisiin peleihin. Mut voi olla, että se yksi tulee ehkä mineen. Niin. Mut ei me tiedä varmaan. Mun mielestä oli vaan parasta, että kaksi pelas vaan minä. Silloin ihan ekat jaksot vai? Oli parhaat oikeastaan. Kun kolmellakin se menee sillä lailla nipinapi. No mutta nyt on joulu, katsoka ulos, siellä sataa aivan varmasti lunta. Jos ei saada, niin kertaakaan kommenttiin. Niin, että harmi, olit väärässä, ei saada lunta. Mutta jos mä olen oikeassa, niin tää yyki on ihan päippi. Noin. Kiva. Pien mä teen tällaisen, tai minä teen tällaisen hienon jutu tai tällaiseen esittelyyn, että millainen meidän kuusis tulee ja kaikkea. Mutta se on sitten hyvää joulua vai mitä? Vai